tänne. Tosiaan minä olen sairaanhoitaja Elli ja tässä on minun opiskelija. Hän on kansainvälinen sairaanhoitaja-opiskelija tullut Bangladesista Suomeen. Okei. Hei. Ja Viimi. Hei. Hei. Oliko kiva olla sauna? Sauna oli lämmin, kyllä. Haluatko, että laitetaan sinun hiuksia? Kotona minä laitoin aina papillotit. Mm-hmm. Olen laittanut, joo. Mm-hmm. Ne voidaan laittaa vaikka myöhemmin. Mm-hmm. Tykkäätkö kynsilakoista? Oi, kaunis väri. Mm-hmm. Todella kaunis väri. Mm-hmm. Haluatko, että laitan sinulle? Joo. Tätä väriä. Pinkkiä. Se on minun lempiväri. Tämä on tosi kaunis väri. Minäkin tykkään. Käytätkö papiljotteja? Minä en käytä papiljotteja. Minä voin laittaa sinulle kyllä, jos haluaa. Joo, ja konjakkia! Oi! Saakohan ottaa konjakkia? Saunan jälkeen! Laittakaa lasi voit täyteen. Voit kaataa lasillisen. Mutta hän on se on minun konjakki. Meillä täällä Suomessa on hyvin tavallista, että ikäihmisetkin voivat nauttia pieniä annoksia alkoholia. Lasi täyteen. Laittaako minä hänelle konjakkia? Kyllä, laita vain. Mitäs hän päihtyy? Se on minun konjakki. Minä aina... Ei täyteen! Minä kotonakin aina otan. Ei. Helmi on tottunut nauttimaan saunan jälkeen. Ja iltaisin. Laitatko vähän lisää? Minun maassa ei oteta konjakkia. Me ei ota ollenkaan. Miksi? Se on huono. Ei, hyvä. Musiikkia. Pidättekö musiikista? Kyllä. Joo. Lauletaanko? Minä voin kuunnella. Mikä sinun lempikappale on? Oliko se Olavi Virta? Tanssitaanko? Oliko tämä Olavi? Joo. Laitatko Helmi sinulle rasva? Onko sinulla kuntaiho? Ei! Minä laitan itse. Minä voin laittaa. Ei! Minä laitan aina itse. Helmi tykkää itse laittaa. Oma tuinen. Minä kyllä. Aina olen itse laittanut. Kyllä.